4, 4, koulussa, koulussa. Missä me olemme? Missä me olemme? Olemme koulussa, olemme koulussa. Meillä on opetusta, meillä on opetusta. Nämä ovat oppilaat, nämä ovat oppilaat. Tämä on opettaja, tämä on opettaja. Tämä on luokka, tämä on luokka. Mitä me teemme? Mitä me teemme? Me opiskelemme, me opiskelemme. Me opiskelemme uutta kieltä. Me opiskelemme uutta kieltä. Minä opiskelen englantia. Minä opiskelen englantia. Sinä opiskelet espanjaa. Sinä opiskelet espanjaa. Hän opiskelee saksaa. Hän opiskelee saksaa. Me opiskelemme ranskaa. Me opiskelemme ranskaa. Te opiskelette italiaa. Te opiskelette italiaa. He opiskelevat venäjää. He opiskelevat venäjää. Kielten oppiminen on kiinnostavaa. Kielten oppiminen on kiinnostavaa. Me haluamme ymmärtää ihmisiä. Me haluamme ymmärtää ihmisiä. Me haluamme puhua ihmisten kanssa. Me haluamme puhua ihmisten kanssa.